Mä sä suu! Pääsee ajamalla pojat menee, niinku eilenkin. Tää on ihan kuin maastojuoksu kilpailuissa. Mikä tää on? Hyvä Sasu! Nyt näytät! Ja Olli tulee! Nyt Olli, hei juoksu! Sä oot sitä Tää on triatlonia! Onko? Uinti, pyöräily ja maastojuoksu! Tää on jotain se jäätävä meininki. Hyvin tulee Juha. Ja Toni kanssa. Maastomiehet täällä oikeesti vetää. Tätä sä toivoit ja sitä sait. Pakkari! Ja Artokin siellä! Minä. Hyvä, hyvä! Sun crossari. Se on Vantaalla. Se on puhtaana siellä esittelytiloissa. Hyvin menee! Antti Moro! Ei hemmetti, ei mene hyvin. Tää on ihan hauskaa, mutta ei oikein kunnossa. Tykkääkö vaimo pyykistä? Ei joo. Hyvä Simo, nyt lähti! Melkälä. Onko juoksu taustaa? Näkyy. Aika kepeä äsken. Kyllä kun tätä juoksee vielä muutaman kierroksen, niin tämä alkaa sujuu jo.